pääsee keihästä. Ja nyt lähtee liikkeelle. Yksi taka-askel harppoo, tulee viivalle, vauhti on lähes puolet lyhyesti. Nyt nousee veneelle, menee pitkälle ja meni kilpailussa, meni aika pitkälle. Siinä vaiheessa, kun mä siirryin rumpalista laulajaksi ja sitten laulajasta basistiksi ja sitten meidän bändistä tuli niinku Stone nimeltään, niin silloin mä sain mun faijalta semmoisen Yamaha basson, sen kaikkein niiden halvimman ja huokeimman, niin sillä mä vetelin ihan alkuun, mutta sitten mä aloin jakaa lehtiä 2 kertaa viikossa aamuisin ennen koulua. Niin mä jaoin niitä vuoden, niin mä sain niillä rahoilla ostettua sitten Rickenbackerin. Rickenbackerin basso miellytti kyllä silmää ja ei se nyt varmaan yllättävää ole, että kun Lemmy sillä soitteli, niin kyllähän se oli niinku semmoisen basistien, niinku, että toi on niinku komea. Ja se oli erilainen kuin ne kaikki muut bassot, että perinteisesti mä tykkään näistä niinku ihan tämmöisestä presari-muotoisista bassoista. Mulla ei taida olla mitään muuta, paitsi se Rickenbacker, joka on eri muotoinen. Että kyllähän moni muukin kuin Lemmy soittaa Rickenbackerilla. Geddy Lee 1 ja Cliff Burton 1. Mutta se on aina ollut kuitenkin sellainen, että se jakaa mielipiteet. Että jotkut ei tykkää yhtään, jotkut dikkaa helvetisti. Minä kuulun niihin, jotka tykkää helvetisti. Mutta silti precision basson hyvin perinteinen ja yksinkertainen ulkonäkö niin miellyttää mun silmää. Se on tullut tahtomattani todistettu. Niin, Stonen ekalla levyllä mä soitan sen vielä sillä Rickenbackerilla ja sitten ekan levyn myötä, kun hommat lähti eteenpäin, niin sitten tuli hyvät suhteet tonne musamaailmaan ja Jiri ja Roope siellä pörräs koko ajan ja ne alkoi saamaan niitä kitaradiilejä ja sitten vähän niin kuin siinä kylkiäisenä sitten tuli mulle ehdotus. Tarjous, josta oli vaikea kieltäytyä, eli jos alan soittamaan Jacksonin bassolla, niin saan semmoisen basson ilmatteeksi, kun itse haluan. Että ei mitään rajoituksia, muuta kuin ne, mitä on mahdollista tehdä ja mitä ei. Ja mä kysyin vielä, että onko siis tosiaanko näin, että voin ihan mitä vaan aluta ja saada. Ja ne sanoi, että kyllä. Eivät tienneet, mihin ne ryhtyivät, koska totta kai mielikuvitus kun on rajana, niin sit mielikuvitusta pitää käyttää. Ja totta kai semmoisella lapsenomaisella mielikuvituksella, kun on varustettu, niin tämä oli sitten se lopputulos. Mä osaan sanoa tästä siis teknisiä tietoja vaan sen verran, että tässä taisi olla oliko se vaahterakaula ja ebenpuuta tämä otelauta ja sitten tämmöiset jumbo fretit. Jats ja precision bassojen mikit ja sitten aktiivitekniikka, siellä on patteri tuolla takapuolella, ja siellä on pieni E-kuki ja kaiken näköistä. Niin ja sitten tässä on kahlerin vibra. Kenellä nyt ei olisi bassossa vibraa? Kyllähän se pitää olla vibrakampi. Mutta se itse vibrahan on siis hävinnyt jo vuosikausia. Sitten mä käytin sitä silloin alkuun Day of Deathissä. Noin se menee. Niin sit tossa kohtaa, niin mä livenä sitten, niin mä nostin sitä ja aina meni kielipaska. Niin sitten jossain vaiheessa oppi niin se, että okei, bassossa vibralla ei tee mitään. Vibrakampi on täysin turha bassossa. Niin ja sitten, läpikaula. Eikä läpi rungon kaula, niin se sanotaan. Mä oon tosi hyvä näissä teknisissä hommissa. Plus tässä on 2013 vuoden Ruisrockin keikalta vielä, en mä tiedä mitä tää roiskuminen on. Että tuskin se Coca-Cola on, mutta ruskeita se on. Ja sitten tää kuva itsessään, mä halusin tähän siis tämmöisen pyllistävän miehen, jonka kikkeli roikkuu sitten tossa. Siellä on sellainen pieni helmiäinen roikkuu. Tää on siis Kallen lukijoiden omista kuvista. Mun faijan pornolehti noista kokoelmista, niin vuodelta 1976. Se oli mustavalkokuva, että nämä värit on taiteilijan noin itse tähän värittämät. Ja
mä yritin laittaa näiden potikoiden paikat mahdollisimman, koska mulla on sellainen ihme koukkutyyli, kun mä soitan, niin nämä sormet tuolla viuhuu menemään, niin mä yritin laittaa ne, niin kun piirtää ne mahdollisimman tänne kauas, mutta silti tää mikinvaihto potikka, niin se oli vähän siinä tietä, niin kikkeli jouduttiin lyhentämään. Se olisi ollut vähän pidempi siinä originaalikuvassa, mutta tää tuli vähän ottaa pari senttiä pois. Mä en tiedä, tykkäskään se Kalle lukija itse, että homma kikkeli oli lyhkäisempi. Niin nämä kaikki tietenkin tehtiin sitten siellä Amerikassa, mutta ne ei kehdannut tätä kuvaa lähettää sinne Jenkkeihin. Eli kun tää tuli takaisin sieltä Jenkeistä tällaisena, niin tää oli valkoinen basso. Mutta sitten noi musamaailman tyypit, niin ne Pekka Mannermaan nimiselle henkilölle lähetetään, että piirtäisitkö tämän kuvan. Ja hän ilmeisesti erittäin vastentahtoisesti tähän suostui. Ja sitten hio niin kuin lakat pois ja maalasi tän ja sitten lakat päälle. Ja sitten mulla oli kikkelibasso. Ja tää tuli silloin varmaan 88 aikoihin, että olisiko mulla tää ollut jo siellä Jenkeissä mukana vai ei. Nyt on paha mennä, kun jotenkin mulla on sellainen fiilis, että sielläkin sitä oltaisiin kauhisteltu ihan helvetisti. Mutta kyllä mä käytiin siellä muutaman kerran myöhemminkin. Mutta 88 aikoihin mun mielestä tää on mulle tullut. Joo, mua ei niinku nämä speksit sinänsä kiinnosta. Se soittaminen on kivaa ja keikalla oleminen. Ja totta kai työkalut pitää olla sellaiset, että se kestää kulutuksen. Tää kerran katkesi tää kaula. Lahdessa oltiin soittamassa semmoisessa tilaisuudessa, missä oli Sleeparit ja Cliftersia ja vaikka mitä, Raggars. Ja ne venytti settejä niin pitkälle, että just kun me oltiin astumassa, siis aloitusnauha soi ja oltiin astumassa lavalle, niin poliisi tuli sanomaan, että nyt ei käy, että nyt loppuu huvilupa, te ette soita. Niin siinä vaiheessa sitten sanoin yleisölle, että tehkää jotain mitä, että normaalisti tee, ja itse heitin lavan takana oleva yleisö, niin se oli semmoisessa jäähallissa tai tälleen, missä ei ollut katsojia, niin mä heitin passon sinne kaaressa ja kaula meni katki. Mä kelasin, että se oli siinä, mutta niin vaan, tossa on ihan pieni muistutusjälki siitä, mutta that's it. Tämä on täysin ehta, korjattu, hieno ja toimii kuin väärä raha. Ja sitten subbarivuosina niin mä peitin tämän tarralla. Mä laitoin tähän jotain muuta tähän että pysty soittamaan kuitenkin, koska tällä ei ihan hirveästi voi soitella muilla keikoilla kuin olla stadekeikoilla. Silloin kun musamaailmassa soitettiin, että nyt olisi basso saatavilla ja täällä se on, niin kun mentiin katsomaan sitä sitten, niin totta kai siis, koska tämä idea on niin absurdi ja alun pitäen niin kuin tämmöinen melko viikarimainen, lapsellinen ja mitä ikinä vaan, niin totta kai siis sitten kun se bassolaukku avattiin siinä ja katsottiin, niin kyllähän se, ja oltiin siinä niin kuin koko bändin, niin kyllähän se nyt oli semmoista loputon trepeily, että ei jumalauta. Ja just nimenomaan se, että kyllähän nämä kundit oli tietenkin vähän niin kuin sillä, että mikäs juttu tää on. Mutta ne ei tosiaan ymmärtänyt sitä, että kenen kanssa olivat tekemisissä aluksi, mutta sitten ymmärsivät, että enhän mä mun motiivit on pelkästään puhtaan positiivisen ilkikuriset. Eli mä mitään niinku, haluan niinku heille ongelmia tai vaan niinku vittuillessa niinku tämmöisiä kuvia, vaan että se nyt oli vasta huumori, joka niinku sopi siihen Stonen koko siihen konseptiin, jos näin voi sanoa siinä vaiheessa. Että en usko, että musamaailman tyypit niinku sillä hurraa huutoja huuteli, kun kuulin mitä mä niinku haluan. Mutta myöhemmin totta kai se, mitä tästä on niinku tullut, että nyt tässä jutellaan sitten tästä näin, niin jos tää olisi ollut valkoinen basso, niin ei me tästä juteltaisi. Että totta kai se oli niin överiläppä. Mutta mä oon totta överiläppi. Niin, että koska en mä kelannut sitä, että siinä olisi jotain. En mä ajatellut, että nyt mä suunnittelen nyt jotain sellaista, joka tekee siitä jotenkin ikimuistettavan ja legendaarisen tai mitä tahansa tämmöistä näin. Mä halusin niinku
joku sanoi mulle, että sä saat ihan mitä vaan, ja mä käytin tilaisuuden hyväksi. Ja koska en mahda itselleni mitään, niin tämmönen siitä tuli. Toki sitten myöhemmin, niin kun me ollaan tehty niitä Stone-keikkoja 2000-luvulla, niin aina kun ne teknikot siellä niin kuin backerillä ja sun muuta, niin jos nämä keisit on auki sun muuta ja sitten joku kävelee ohi ja huomaa sen, niin kyllä se pysähtyy ja mainitsee. Että kyllä se niinku, ei jumalauta. Ai tossa se nyt on. Niinku, että kyllä maine on tietenkin kiirinyt ja hyvä niin. En ole koskaan ajatellut, että tällä olisi jotain suurempaa statusta, koska mulle tämä nyt on vaan totta kai tämä yksi basso, johon sitten taas niin kuin sisältyy niin paljon kaiken näköisiä muistoja, että se mitä muut miettii tästä näin, niin mä en ole jotenkin jaksanut niin pitkälle. Mä oon niin itsekäs kaveri, että mä en miettinyt sitä. Mutta toki itse muistaa niin tämmöiset Van Halenin Michael Anthonylla on se viskipullo ja tämmöistä näin, niin tämmöiset erikoiset bassot tai erikoiset soittimet muistaa kyllä. Ja sitä kautta en epäile yhtään, en ihmettele yhtään, että tämä basso muistetaan Suomenkin heavy-biireissä. Hauskaahan se on, jos noin spekulaatiota on varmaan riittänyt, että mikä juttu tämä on. Ja harvempi kyllä on vuositolkulla niin tuosta Reijan kohdalta soitellut ilman, että se on akustinen soitin.